No vielä pitää mainita, että Cruising Sopista saa Cruising Kuoppeja 17 euroa kappale ja sitten Cruising T-paitoja 25 euroa kappale. Kello 21.30 noin. Arvotaan palkintoja. People Choice 1, 2, 3. Tuomariston palkinnot 1, 2 ja 3. Sekä Special Awards palkinto. Ja kun palkinnot on jaettu, niin silloin rupeaa rock soimaan upean Jouko Lykter-bändin kanssa. Rakennut Lykter-bänd tuottaa tämmöistä 60s-pohjaista rockia, rock'n'rollia. Laidasta laitaan kannattaa tulla kuuntelemaan ja viihtymään. Ei se ole tota...